5-6 pelattu ottelu toista erää 0-0. Erinomainen Suomen erän alku, kerta kaikkiaan erinomainen. Jarkko Immonen, jonka peli on tällä hetkellä hiveltävää, katseltavaa, kun katselee. Liikkuminen on hienoa, niin kuin Granlund. Katsotaan tämä nuoren taituri. Näittekö, minkä maalin kaveri iskee? Näittekö, minkä maalin kaveri iskee? Ottaa mailla lapansa kiekon ja venäläispelaajat katsovat kentällä, että herranjestas, mitä siellä tapahtui. Granlund ottaa kiekon, ottaa läpyn mailan lavalle ja tekee MM-historian yhden hienoimmista maaleista. Ei mitään muuta voi sanoa. Katsokaa 19-vuotiaan nuorukainen. Sinne lätty kiinni ja Konstantin Manuli katsoo, että taivas varjelle, mitä sieltä tulee. Sieltä tulee maali. Ja sen iskee Mikael Granlund vielä kerran. Ei voi kukaan muu väittää muuta kuin, että on se sellainen häkki. On se sellainen häkki. Jo. Vielä sitä tutkitaan siellä, mutta siellähän se verkon perukoilla on, mitä sitä tutkimaan. Vielä kerran katsokaa ja ihmetelkää. 5-13 pelattu ottelun toista erää. Siellä kaveri nyökyttelee, että no joo, tulihan tuossa yritettyä pikkukikkaa. Ja sitten vielä siellä tutkitaan tilannetta. Vielä kerran katsokaa nyt kiekko siihen ja sitten noin. Täytyy sanoa, että kyllä on yksi MM-historian hienoimpia maaleja, yksilösuorituksia nimenomaan. Sieltä Konstantin Parulinin olkapään paikalta. Se on toinen maali Granlundille, 7. tehopiste, 25-13 peliä käyty. 25-13 peliä käyty. Katsotaan, kun kellot pysähtyvät. Sieltä tulee merkkejä. Ja totta kai sieltä tulee merkkejä. Mikael Granlund 1-0.